Hello! Ajattelin tänään kuvailla tällaisen pienen harjoitusvlogin. Mä oon kohtaa lähes käymään Tukholmassa ja mä ajattelin, että mä voisin sieltä hyvin kuvaa sellaisen Follow Me Around vlogin. Niin joo, kaipaan harjoitusta aika paljon vielä tähän hommaan, niin mä ajattelin, että mä kuvan tällaisen harjoitusvlogin tänään teille. Eli mä oon ihan vaan lähes tonne ulkoilee vähän. Jäi ripset salmuun. Eli mä ajattelin, että teidät mukaan tonne vanhaan kaupunkiin ja ulkoilee meidän kanssa. Tosiaan mä oon ihan vaan heräillyt tossa 1,5 tuntia sitten. Tein vähän blogihommia, vastailin kommentteihin ja sähköposteihin ja sit mä söin aamupalaa ja mä oon koittanut edes vähän tässä laittautua. Tällainen mun perus arkilook, treenivaatteet ja tukka sekaisin ja ihan vähän jotain meikkiä. Ja nyt olisi tarkoitus lähteä sitten kunnon aamulenkille. Lähdetäänkö ulos? Lähdetäänkö ulos? Jos sanoo, että lähdetään ulos, niin sitten tää tulee tänne istuun. Voidaan valjata. Ihana. Me asutaan tosiaan täällä ihan Porvoon vanhan kaupungin huudeilla. Täällä on tosi makeen näköistä, vähän erilaista kuin missään muualla. Täällä on tällaisia pikkukujiä, nyt ei ois mikään pieni tässä on mennä autotkin, mutta täällä on musta tosi kiva lenkkeillä kyllä aina. No niin, nyt tullaan mun mielestä yhteen tässä niinku Porvoon keskustan lähistöllä oleviin hienoimpiin paikkoihin. Eli Isolinnanmäelle. Täällä on tosi makeat ulkoilualueet. Täällä on siis ollut joskus Porvoon linna. Ja sitä ei ole enää jäljellä, mutta täällä menee tällaiset vallihaudat. Tossa tulee vissiin isompi vielä. Niin ne on jäänyt jäljelle ja tästä on tehty tällainen ulkoilupaikka. Ja täällä menee tällaisia ihania puisia siltoja. Tää on Hipon ihan lempipaikka. Okei, ei niin kiva homma. Täällä on niin lämmintä, että tää koko mesta on ihan sulanut jääksi. Okei. Hippo, kiva. Okei, Hippo ei näköjään haittaa. Hei, nyt meni ihan solmuun. Miten mä tuun ikin pääsee tuolta alas. Koska toi on niinku ihan kuolema jyrkkä. Sitten mulla on tää koira, joka vetää ja kamera. Noniin. Wish me luck, että päästään yhtenä kappaleena tonne alas. Mä en ehkä saa tätä kuvattua, se voi olla aikamoista syöksyliukua. Ei vedä. Ei helvetti, no ihan jäässä. Siis tää ei varmaan näytä tässä kamerassa niin pahalta, mutta mun pitää liukua tosta alas. Miten hitos mä pääsen? Nää rappuset vielä meni ihan ok. Vähän meinas tuossa lopussa kuolla. Mutta tää on ihan jäässä tää maa. Pitäisikö mun vaan päästää Hippo irti ja toivoa, ettei tuolta tuu ketään, jos mä voisin ite liukua. Apua. Odota siinä. Paikka. Noniin, mä lasken nyt ekana. Oh my. Okei. En kuollut, mutta ei ollut kaukana. Tulipa tänne. Se meni hienosti. Eikö mennyt? Ihan ok. Käsi vähän rikki vaan.
ei pysty pitää silmiä edes kunnolla auki. Täällä on niin kirkasta. Tänään on muuten ystävänpäivä, joten hyvää ystävänpäivää kaikille. Tää ilma on todellakin oikein täyskymppi. Ainoa vaan, että nämä jäät on ihan helvetin liukkaita täällä. Joo. Ihan tässä niinku, tossa näkyy vanha kaupunki. Ihan tässä meidän huudeilla. Kiukasti menee suuhun. Tuolta on niinku kaikki lumet jo ihan sulanut. Siis te ette voi uskoa. Mä just eilen olin täällä lenkillä ja mä sanoin Tatulle, että tuolta tulee ihan hullu jäämäki, jonka mä haluan käydä laskee. Ja nyt vuorokaus siitä, se on sulanut. Okei, kyllä se näköjään vielä tuolta tulee. Kyllä tuolta ehkä pystyisi laskemaan vielä. Täällä on tosi paljon jotain koululaisia Pulkkamäessä. Haluaisin mennä tänne terassille istuu, juoda jotain kahvia. Ois niin kiva. Tippa tänne. Okei. Mä en edes yritä mennä tätä tietä ylös. Näet tästä kuinka jäässä toi on. Pitää keksiä joku toinen reitti. Pitteet oli kuuma. Tuli kuuma. Tuolla oli niin lämmin. Aurinko paistoi. Ja mulla oli ihan hullun päällä vaatteet. Sitten otan nää urheilukamppeet pois päältä. Hippo odottaa tuolla tassujen pesua. Ja sit mä alan blogihommien pariin. Eli tällainen oli vaan nyt mun harjoitusvlogi. Okei, heippa!